Tänään pelataan Spell Chess shakkivarianttia, jossa molemmilla pelaajilla on käytössä 2 erilaista loitsua. Nämä on tuttuja Clash of Clanista, eli täällä on 1 hyppyloitsu, jonka voi käyttää 2 kertaa, ja sitten täällä on 5 jäätymisloitsua. Te näette vähän paremmin, miten nämä toimii pelin aikana, joten mennään ensimmäiseen peliin. No niin, mä pelaan tässä itse tätä oikeasti ensimmäistä kertaa, ja vielä kamera edessä. Mutta mä näin netissä, kun joku pelasi tätä, niin... Hetki pieni otus nyt. Tässä oli jonkinnäköisiä taktiikoita. Jos pelaan vaikka Bishopin tänne, niin sen Queen on vähän niin kuin hyökkäyksen alla nyt, koska mä pystyn pistämään kai hyppyloitsun tonne. Jonka tää näyttäisi ymmärtävän aika hyvin. Joo. Olisinko mä äsken voinut pelata tän tohon, pistää jäätymisloitsun ja sit seuraavalla vuorolla hyppyloitsun. Jaa, se yrittää jotain samanlaista. Se katsoo, että ymmärränkö mä sen, kun mä yritin sitä samaa äsken tehdä sille. Okei. Mitä jos mä vaan laajennan tätä mun tilaani täällä niin kuin klassiseen shakkityyliin. Mun pitäisi ehkä kokeillakin tämmöistä vähän, että oppis käyttää näitä vielä. Miksi toi menee tommoseksi? Painuuko se hyppyloitsun vahingossa tohon? Se muuten varmaan joo. Se varmaan painoi hyppyloitsun vahingossa tohon. Okei. Voisinkohan mä mennä vaikka tohon vaan ja... Sitten jos mä menen tohon, niin pystyisinkö mä jäädyttämään noin kaikkia nappaalta? Onkohan se joku juttu, mitä tässä voi tehdä? Okei, mitähän se miettii tässä? Mä uskon, että se miettii mitään. Paitsi ehkä se haluaa estää mua menemästä tohon. Mitä jos mä menen tälle diagonaalille nyt? Mut kuseeks mä siinä, jos se jäädyttää toi ja... Hei, jos mä jäädytän ton ja menen tähän. Nyt se ei pysty menemään tähän. Sen pitää varmaan jäädyttää tää takaisin, tää tilanne. Näin mä ymmärtäisin. Jos se ei pysty blokkaamaan, niin sen pitää nyt jäädyttää tää. Sitten mä koitan hypätä sillä välin sitten tänne. Tää voi olla jotain ihan niinku aloittelijoiden jotain omituisia ajatuksia, mutta ainakin tää pistää vähän niinku miettimään ton Fuentuempa-kaverin. Mikä toi on? Fuentuempere. Ei löydy meidän nopeasti vastauksia tällaisille liikkeille. Luovuttiko se? Hei, ei kai siinä. Eka peli on tupla V. Mennään seuraavaan peliin. Ja heti löytyy perää. 2,5 tonninen vastustaja. Ei mennäkään seuraavaan peliin. Pitää muokata vähän näitä asetuksia. No niin. Taas valkoisilla piisseillä. Okei, tutun näköinen aloitus. D4, D5, kokeilla sitä samaa. Okei, sekin on tietoinen tosta.
Ei anneta sen tapahtua näköjään. Pystyykö mä niinku ottaa toi ja jäädyttää? Ei, sit se jäädyttää mut takaisin ja sit se ottaa mut myöhemmin. Fiksua, fiksua. Okei, pelataan suht normaalisti sitten. Mä koitan pinnata tän tähän heppaan. Eli tavallaan niinku tää hyppiruutu ei hyödytä niinku heppoja millään tavalla, kun heppat muutenkin hyppii. Tarkoittaisiko toi vähän niinku sitä, että lähetit on vielä arvokkaampia tässä variantissa kuin normaalissa shakissa? Jotenkin sellainen fiilis tulee tästä. No okei, eikö toi vähän niinku osoita tyhjään tuolla? Tässä on nyt oikea uhka, että mä pistäisin hyppyloitsuun ja menisin oppaan sen kuninkaan. Se ei kerkeä kästelää, joten se blokkaa varmaan sen lähetillä, jolloin se uhkaa pistää hyppyloitsuun ja syödä mun lähetin. Joo. Ehkä mä vaan puolustan sen sitten. Näin. Ja hyökkään samalla tänne. Voinko mä niinku napata tän täältä? Sitten se syö mun lähetin, sitten mä otan shakin. Tää ei ole varmaan hyvä tapa pelata, mutta tekisi melkein mieli ihan vaan viihdearvon vuoksi. No, voiko tässä käydä jotain huonosti? Mä menen tänne ja onko sillä joku ihan uskomaton liike nyt? Mä kokeilen mitä tapahtuu. Mun olisi pitänyt ehkä käyttää joku spellikin äsken muuten vielä. Niin mun olisi pitänyt varmaan jäädyttää toi ja hypätä tohon. Joo. No, nyt se varmaan jäädyttää mun hepan ja syö ton. Voi mä silloin tulla kans tällä ehkä. Ei tää ehkä olekaan ihan niin kiva, kun on nää spellit tossa. Joo. Mä en muuten edes huomannut, mä oon ollut ihan sokea tolle muuten koko tän ajan kanssa. En tiedä yhtään miksi. Vähän hävettääkin, että kauankohan toi on ollut tossa. Mutta otetaan nyt... Pystyykö mä niinku... jäädyttää sen kunkun ja ottaa tuon. Jolloin sen on varmaan pakko jäädyttää mun heppa. Sitten mä tuun kuningattarella tonne. Sitten sekoillaan ja katsotaan mitä tapahtuu. Sitten mä kuningattarella kans jos se... Joo. Sen on pakko jäädyttää mun heppa. Sitten se tekee jotain. Vaikka tulee rukilla tonne. Mä syön ton, jolloin mä uhkaan sen kuningasta vielä. Sitten se liikkuu sen kuninkaalla, sitten mä katson hyppyloitsun tohon ja mä käyn syömässä sen tornin. Tehdään jotain tämmöistä siistiä. Mun mielestä tää on aika selkeä, että sä et voi liikuttaa kuningasta, sä et voi syödä sitä heppaa, niin sä jäädytät se. Se on tavallaan yksi vaihtoehto. Ja sä valitsit tän shakkivariantin, niin sä tiedät, että sulla on ne loitsut käytössä. Noniin, joo, mä arvasin, että se menee jotenkin näin.
Mä en pysty vielä käyttämään tota, niin nyt mä annan shakin tosta. Ei perse, vai se käyttää hypyä ja tulee tonne. Ei se voi käyttää hyppyä ja tulla tänne, koska sit mä syön sen kuninkaan. Sen kuningas on 2 kertaa shakissa. Joo. Ja nyt mä voin käyttää hypyn ja syödä sen. Joo. Mä pelästyin, että mä kusin tämän homman tossa. En mä ihan vielä kussu sitä hommaa. Okei, silläkään ei ole jäätymistä. Se periaatteessa voisi vaihtaa yhden rookin 2 minor pieceen, mikä on ihan ok. Ihan ok trade. Joo. Ei kyllä jotenkin yllätä. Tää on ihan ok trade sillä. Sillä on kyllä nyt molemmat spellit käytössä, mutta mullakin on jäätymisloitsu käytössä, niin jos se tekee jotain tyhmää, niin mä pystyn jäädyttämään sen takaisin. Okei. Niin, se haluaa käyttää se hyppyloitsuun nyt. Mutta eikö se vaan hängännyt sen kuningattaren? Mä en nyt ihan hiffaa. Unohtiko se nyt? Vähän niin kuin mikä tässä on ideana. Ehkä se luovuttaa tähän vaan. Ei luovuttanut, jatkaa pelaamista. Okei. Nyt mulla on hyppyloitsu. Mä voisin hypätä ton yli ja hakea ton. Pitäisikö mun tehdä se? Mä voisin olla aika ärsyttävä. Mä teen se. Matoska Pro. Matoska Prolla suurin piirtein kaikki spellit vielä käyttämättä ja kohta sieltä loppuu piissikki. Mun mielestä jos sä tuut pelaamaan tämmöistä varianttia, niin kannattaa käyttää niitä kumminkin. Jaa. Se herättelee jotain toivoa, että mä kästelään, niin mun kuningas jää tohon. Sitten se käyttää hyppyloitsun tohon ja nappaa suoraan mun kuninkaan. Se voi ehkä pidätellä semmoisia toivoja siellä, niin sillä välin mä syön sen bishopin vielä. Nyt sillä on enää 2 piissiä jäljellä. Ja 15 sekuntia aikaa. Okei. Mä syön sitten lisää vaikka pooneja siltä. Pitäisikö koittaa tuoda vähän heppaa peliin mukaan? Ainut mihin se voi käyttää se hyppyloitsua enää on tää lähetti. Mutta se on ainut asia mitä pitää varoa ees tässä. Okei, jos se syö takaisin niin sitten mä saan mun hepa tänne. Noin. Heppaa vähän lähemmäs. Mennään sitten tänne. Oisko se tossa muuten voinut, hetki pieni. Oisko se tässä periaatteessa voinut jäädyttää mun queenin? Sit syödä mun hepan. Ei, kun mä olisin jäädyttänyt sen kuninkaan ja syönyt takaisin. Ei se varmaan olisi toiminut. Joo. Mut tässä mä selkeästi voin syödä nyt tosta sen hepan. Siinä oli varmaan 0,1 sekuntia aikaa. Toi tuli aika paniikissa. Heitetään tohon vielä shakki. No nyt se on loppuaika. Toi oli vähän tommonen hidas kidutus tuossa lopussa. Mutta mennään seuraavaan peliin. Ja heti seuraavaan peliin. Sama kaveri vielä. Se kokeilee jotain. Ei! Mä jäin johonkin vanhanaikaiseen jekkuun tässä. En mä miettinyt yhtään, mä vaan pelasin. Ei se edes käyttänyt sitä mahdollisuutta.
Okei. En mä tiedä, kannattaako munkaan käyttää sitä mahdollisuutta. Ei se ehkä ole yhden jumpspellin arvoinen. Se voi olla se juttu siinä. Mennään tähän. Koska ei se voi näiden molempien läpi hypätä ja syödä mun kuningasta. Joo. Hetki pieni, voinko mä mennä tohon? Se ei voi ainakaan blokata. Joten mä menen tohon, niin se syö mun hepan. Mun pitää jäädyttää sen queeni ja syödä takaisin. Sitten se jäädyttää mun bishopin. Sitten pitäis mun hypätä hepalla vielä tohon. Ei tää vaikuta hyvältä, tää vaikuttaa huonolta. En mä voi sallia tommosta. Mä noin perse, mä menisin kustaa ja pelata tohon. Mä pelaan tähän, että tässä on 2 nappulaa mun kuninkaan edestä, niin se ei voi hypätä sitä yli. Normaalistihan ei ikinä tehtäisi sillä, että pelattais tollain pawnin eteen piisseen, mutta tässä mä ehkä pelaan noin. Okei, se uhkaa kanssa voittaa tämän pelin heti tosta. Toi oli muuten aika hyvä muuvi. Aika hyvä muuvi. En mä tajunnut tota yhtään. Jos mä hyökkään siihen ja jäädytän sen. Se varmaan jäädyttää mut takaisin. Sitten, mitäs mä sitten tekin siinä? En mä sitten kerkeä menee alta pois. Vai pitäisikö mä tähän ja jäädytän sen kuningattaren? Jäädyttääkö se sitten kaiken tästä taas? Tää ei oo kyllä yhtään kiva. Perse. Niin en mä tohonkaan voi mennä. Sitten sillä on 2 tapaa voittaa mut. Okei, katsotaan nyt tohon, niin jäädyttää, se jäädyttää takaisin. Ei mulla oikein oo mitään. En mä löydä ainakaan mitään. Ei mulla oo mitään. Ei mulla oo mitään. Tää on ihan toivoton. Ei näin, ei näin. Missäkään kohtaa mä niinku oikeesti kusinta? Oiskohan se tää liike? Ei mulla oikein niinku vaihtoehtoja.
Se on kumminkin hyppäämässä tästä yli. Jos mä siirrän tätä pawnia, niin se hyppää siitäkin vaan yli. Sitä oli tosi ilkeä openingi. Mä olisi pitänyt varmaan heti tässä tuoda munkin queeni ulos. Mä toin ton hepa. Se on queeni nyt tässä, sitten mä siirtäisin sen vaan tohon. Joo, se olisi pitänyt mennä jotenkin noin. Mutta mä ainakin pistin matonkin miettimään nyt. En mä tiedä, mun mielestä tää on aika selkeä matolle, että se friisaa vaan nää kaikki tästä ja sit mulla ei ole taas mitään moveja. Ei mulla mitään muuta ideaa kuin että mä pistän vaan queenin tohon eteen sitten. Kun mä voin lähettiäkään siirtää. Koska sen kuningatar on tulossa tänne. Jos mä siirtäisin tän ja mä olisin jäädyttänyt ton, niin se olisi jäädyttänyt nämä kaikki täältä. Sitten kun se jäädytys olisi kadonnut, niin sitten sillä olisi taas ollut mahdollisuus tulla tänne. Mä mietinkin, että ajatteliko se oikeasti mennä niinku pienemmälle ajalle kuin mä. Siis Venäjä se hyppäsi tosta ja pisti niin tämä jump spelli oli joo, että se pääsi tänne ja nyt se pääsi seuraavalla vuorolla tonne. Mutta nyt mä voin syödä ton. Se voi syödä mun hepan takaisin, mutta sillä ei ole sen jump spelliä nyt. Joo, sillä ei ole sen jump spelliä. Se menee ainakin pari vuoroa, että se saa sen jump spellin takaisin. Joo, ei sillä viekään jump spelliä. Nyt mä pystyn laittamaan enemmän piissejä tuohon. Onko sillä jump spelli nyt? Ei sillä äsken ollut sitä. Miten se noin toimii? Miksi se näyttää sen mulla tällä niinku mun vuorolla? Näyttää mun vuorolla niinku tollain. Sitten vuoro tulee sillä jump spelli. Ja tämä toimii näin. Et se käyttää sen. Se on noin. Sitten kun mä siirrän, sille tulee yksi aina lisää. Okei. Eikä siinä mitään. Mennään seuraavaan peliin. Niin. Onko 3 kertaa putkeen valkoiset? Tää oli jotenkin ilkeä linja äsken. En suostu. Ei käy. Kato, pisti kaverin miettimään, kun en suostunut. Eikö tää vähän lapsellista, niin että sä friisaat tän niinku okei. No mitä jos mä friisaan ton ja sitten mä teen jotain vaikka niinku en mä tiedä, hyökkää sun queenia tai jotain. Eikö siinä käy vähän niinku noin?
Ja se pisti hyppyruudun tohon. Okei, mä otan vaan sen bishop, tai mä otan vaan sen queeni. Se voi ottaa Okei, nyt mä tiedän. Eli seuraavalla vuorolla sillä on taas freeze, mutta sillä ei ole jumpia. Eli mä voin siirtää mun heppaa tähän. Joo, sillä on freeze nyt, mutta sillä ei ole hyppyä. Ja mulle tulee mun vuorolla kanssa freeze. Tää? Miksi se ikinä uhraisi sen lähetin tuohon? No, se kai luovutti sitten. Mennään vielä seuraavaan peliin. Itse asiassa mulla loppuu muistikortista muisti, joten keskeytetään tähän. Kiitos, että katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa.